Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja tämä on Tear Down. Mennään tekemään tämä Side Mission Malice in Wonderland. Mä itse asiassa tässä jo, mä tutustuin tähän kenttään. Mä lähdin pelailemaan tätä, mutta se meni vaan loputtomaksi sähläämiseksi. Mulla oli siis mielenkiintoisia ideoita jo tähän kenttään, mutta joo. Eli tehtävänä on, mitäs tässä oli siis? Fire Alarm, Electronic Sensors ja Breaking a Neon Sign Will Trigger Alarm. Eli täällä on näitä erilaisia hupilaitteita. Ja niihin sääli on noita neonkylttejä. Ne pitää kaikki tuhota. Tuossakin on 9,1 metriä liian pitkä. Ne pitää saada maan tasalle. Eli tää on niinku tämmönen perinteinen demolition, mutta hälyttimillä, että tää pitää tehdä nopeeta. Toi. Oi vitsi, pitääks tää kuin rakennus tuota. Nää kaksi mä vähän niinku harjoittelin tuon takana nosturi tuolla piilossa. Mä katkoin näistä jalat ja asettelin ne tohon maahan. Ja se toimi, mutta se oli niin pukista ja hidasta, että voi. Tää on muuten itse asiassa pahin näistä. Tuon rakennuksen tuhoaminen. Ja ehkä toikin on aika paha. Tää lienee helpoin. Jos sen saa kaatua oikeaan suuntaan. Muistaakseni, onks täällä joku? Tos on rekka. Tuo on tommonen pikkunosturi. Tää on oikein tämmönen dumperi. Tää voi itse asiassa kelvata tähän hommaan, mitä mä ajattelin. Se ei kelpaa tähän hommaan. Pitäisikö? No niin, pääsin pois sieltä, mutta hitto. Iika, työnnetään pystyy. No okei, mä voin nostaa sen nosturilla, jos mä haluan, mutta joo. En mä usko, että se tarvitaan. Dumperia. Mutta tää nosturi. Mä luulen, että tälle on hommansa. Nostanko mä nyt ton dumperin pystyyn? No kai mä, jos kerran tässä ollaan nosturin kanssa. Ai vitsi tota. Noniin. Niin. Mä en tiedä, onks tää nosturi muuten, ja tää muuten katkes melkein. Onks tää tarpeeksi hyvä tää homma, mitä mä ajattelin? Ei siihen. Noni. Noi. Jätetään se tohon niinkun vetään tätä tornia. Itse asiassa toi on muuten huono idea. Katsotaan. Hei, toi kyltti voi pysähtyä muuten. Aha. Just noi kyltit jatkaa vähän niinku menoo. Okei. Mut toi on just sellainen, että tote ei välttämättä uskalla jättää tohon, koska jos ne hajoo, niin
se on sitten siinä. Se tulee yllättäen failitehtävää. Eli se olisi vähän niin kuin hoidettuna. Nämä voi hoitaa nitroglyseriinillä varmaan aika helposti. Missäs mä oon tossa? Aina on kaapeleita vaan. Joo, hitto. No itse asiassa testataan muuta tästä vaan jos. Oho. Aijaa. No jos toi kerran riittää. Kelpaa mulle. Selvä. Okei, yksi hoidettu. Saiskohan tonkin romahtaa sillai suoraan alaspäin? Tää on vähän pahempi jo sitten. Vitsi, mä en näe mitään. Noni. Okei, ei mennyt pieleen ainakaan vielä, joten sitten pääpamaus. Aha, se heiluu vielä vähän se. No, mä oon tyytyväinen tohon, koska nyt se voidaan sit... Älä liiku. Joo, se pysyy vakaana. Ja tosta näkee, että joo, tää pitää rikkoa sitten nitroglyseriinillä vielä. Tosta varsi poikki vaan, niin se kaatuu sillä. Entäs tämä? Tässäkin on... Eli tässä on raja, minkä alle pitäisi päästä. Tän saisi kyllä nostettua tuolla nosturilla tästä pois. Jos oikein haluaa. Mutta nitroglyseriin ja siihenkin niin varmaan posahtaa sen verran, että ei mitään hätää. Tää on sitten... Sen pitää romahtaa niin kuin aika paljon. Jos nyt siirtää nämä autot kuitenkin pois täältä, niin ei tarvitse niin paljon romuttaa. Vitsi, tässä on varmaan tiili ja tommonen sisäkerroskin vie tai lasti paskaa. Tässä vedetään dumperilla ensiksi yksi seinä pois. Ei taida onnistua. Joo, tää on vähän liian heikko tähän hommaan. Nosturi. Mä luulen, että toi ei hyvä plääni. Toi kaatuu kuitenkin tarpeeksi hyvin. Joten murskataan tällä tota rakennusta vähän.
Tähän on helvetin loistava vehje, kuule, tää homma. Ne neuvalot on se etuseinässä. Ah, nyt jäätiin tähän. Noin. Tulipalo, perhana. Ja tää on sillä selvä. Noni, haetaan se nosturi uudestaan ja jatketaan seuraavaa. Joo. Tää rakennus on vaikein. Ja tosiaan etuseinässä on nyt noin hemmetin valot, jotka pitää säästää. Mikä muuten helpottaa tätä hommaa aika paljon. Koska se tarkoittaa, että koko muu talo voidaan niinku kaataa täydellisesti. Oho. Hyvin kulkee. Menikö se jokeen? Perhana. Noin. Autot pois tieltä ja homma jatkuu. Et oo tosissas. Siihen jäi. Tällä ei vaan. Autoja liikutel... täällä on superauto, joka on tehty superkevyestä matskusta. Noniin. Jaa, kviksei. Tota ei pitänyt kaataa. Ei se mitään. Ihmeelliset ehdot tässä tehtävässä, kun noi neonsainit on ne ainut, jos saa hälyty. No, sellaista se välillä on. Ja se on muuten hetkinen neonsainien yläpuolella se raja, mihin pitää kaataa tää rakennus. No niin. Nyt päästiin oikein tämmöiseen demolition moodiin. Niin ja sitten... Oho. Hemmetin puu. Nyt vedetään kuin kirurgi tästä vai? Joo, kuin kirurgi. Oho. Mitä? Oikeesti. Tää on muuten aika veemäinen tilanne. Mitä jos nyt toi keksii jotain, toi posahtaa vaan tossa? Voi paska. Okei, ton kun ois tiennyt, niin
Hyvä. Onko siinä muuten kokeillas? Siitä voi ottaa vähän niinku kiinni, mutta ei kuitenkaan. Mä en tiedä mikä ihme klitsi toi oli, se irtos niistä raiteista. Okei. Damn, melkein. Demolition complete. Ai niin, tulipalo. Ah, tossa. No niin. Nyt se on sammutettu. Okei. No. Toivottavasti toi kyltti kestää tuossa maassa oikeesti. Tietysti. Ai niin, noja vie ehjiä tietysti ja... Toi. Tää vois jo varmaan... Jos heittää vaan nitroglyseriin ja kaikkeen, niin... Mä luulen, että olisi aika fine tää tehtävä jo sillä pelkästään. Että tämänkin saa sillä lailla, että toi katto tippuu ja se pysyy toi sen varassa sitten. Oi vitsi, tästä ei tullut hyvä. Kirjahyllyt vaan pois. Ja leaf bloweri muuten. No kyllä tähän uskaltaa seivata. Ei toi, toi rakennus ei sorru niinku. Nyt. No, se meni suunnitelman mukaan. Sitten enää tarvis räjäyttää se sillä niinku. Joo. Tästäkin muuten sais otteen. Tehdäänpäs yksi pieni uskalias testi. Okei, mä en py... Okei, se oli haulikko vähän liian voimakas tähän tilanteeseen, mutta... Mitä jos toi gun? Okei, se pirstoutui. Damn it. Uudestaan. Oho. Näin. Napataan se ilmasta. Ja laitetaan maahan. Uskaltaako? Viedään ne tonne yhteen läjää. No ei kyllä läjää, mutta... Mä tiesin, että olisi pitänyt seivata. Seivasinko? En tietenkään, koska minähän... Uskoin, että mitään tuollaista ei voi tapahtua, mitä tapahtuu joka kerta. Oho. Noniin. Jees. Et perhana, melkein kaatunutten päälle. No mut sekin oli taas... Joo. Yllättävää.
Tää on sitten muuten aika paha. Tuo valomainos on aika massiivinen. Se olisi mahdollista tuoda alas siististi, mutta... Enpä tarvitse jaksaa sellaista. Vedetään vähän eri tavalla. Mutta toi äskeinen, tai noin kaksi äskeistä, niin ne antoi vähän innostusta. Jotain? Intoa? Mitä? En minä tiedä. Mitä mä yritän selittää? Mutta entä jos nääkin saisi tuosta irti? Siellä on tommonen akseli, joka heiluttaa niitä. Niin mitä jos? Ei. Mitä jos? Ei. No blowtorchi muuten. Kyllä. Mä en näe mihin mä tän saisin, mutta... Okei. Ja nyt tää osuu johonkin. Niin just tätä. Täytyy viedä vähän kauemmas tää. Nää quicksaveit on nyt vähän huonoisa. Ups, mä en näe mitään. Noniin. Tää voi mennä koko tehtävä pieleen, kun jos joku fysiikka paska tulee nyt tohon noin, niin... Kun noin tuo maasa, jos tää taas glitsaa jotenkin tää peli, niin... Oho. Okei, ei siihen akseliin, vaan sen akselin taakse. Ihan niinku toho. Ei samperi. Juu, se akseli on osa tota itse neonvaloa ja se rikkoo se, jos siihen polttaa. Se pitää ottaa tosta ihan takaa. Oho. Noin. Tohtori operoi jälleen. Nice. Noniin, nyt tää on ihan perushomma. Jees. Näissäkin olisi muuten toi, että tuolta poikki molemmista päistä sen saa alas, mutta täällä oli se... Nosturi. Oho. Ja tähän vaan tassut alas ja... Noin. Vaihdetaan tää tällä. Oho. Niinku tää kontrollit on vähän hassut tässä nostimessa. Noin. Ollaanko lähellä? Noni. Okei, nyt se on kiinni vahvasti siinä ja... Sit vaan posautetaan tää... No, alaosa pois. Ja se voisi tehdä haulikolla. Niin, se tehdään haulikolla. Noin. Mä halusin nää rakenteet pois tieltä, koska se lasketaan tuohon maahan sillai siististi sitten. Tää oli se, mitä mä tein siinä, kun mä eka kertaa koin tätä kenttää, niin... Mä en tehnyt sitä tosin ihan tällä tavalla. Mutta idea on täysin sama. Sitten vaan lasketaan. Oho. Aa, viimeksi tää meni... Tää ilmeisesti glitsas. Thank you.
Nyt täytyy odottaa vaan, että se käy nolla... Ei vitsi. Noni, nyt se kävi siinä ja voidaan nostaa se takaisin pystyyn. Ja asettaa se tohon siististi maahan. Siististi. Vitsi, mä en näe mitään. Pyöriikö toi hemmetin jalusta? Noni. Voi vitsi, tästä jalustasta tuli epätasainen. Se on huono homma. Oi ei. Mites tää meni tollain? Noniin. Joo. Vitsi, kun se pyörii koko paska. Joo, toi alusta meni liian rikki. Mut ehkä... No, mutta on jättäisi tuohon nostimeen pyöriin. En mä tuon nostinta enää halua käyttää. Oho. Oho. Piritetään se tuohon. Yritetään se tuohon alustaan kiinni. Noni. Nyt se pysyy. Mä haluan nähdä kyllä, mitä tapahtuu. Oho. Okei. Okay. Mä en odottanut, että se jäisi noin hyvin siihen. Selvä. No, mutta tää nosturi on nyt vapaa. Mä en tiedä kyllä mihin mä tätä käyttäisin, mutta tää on vapaa. Oh-oh. Oho. Oho. Jos mä vaan jättäisin sen nosturin rauhaa. Oho. Juuri näin. Vitsi mitä touhua. Hyvä. Kaikki on varmaan hyvin. Miksi mä teen tästä pelistä niin paljon vaikeampaa, mutta tarvis olla. Sitten on tämä. Periaatteessahan... Mä voisin laittaa nitroglyseriinia vaan hemmetisti ja räjäyttää sen ja sitten ton ja juosta pois. Olisikohan tässä muuten... Mitä jos? Toi on hyvä tietää. Eli se tipahtaa suoraan maahan. Mutta se rikkoutui vasta siinä maassa. Oho, nyt mä ammuin liian läheltä, mutta jos sen saisi pois siitä raiteelta. Kokeillaan. Mun on pakko tehdä asioita vaikeasti. Damn it! Noni. Mä en näe mitään.
Vitsi, mä nappain sen ilmasta. Oho. Vitsi. Mä aloin juhliin liian aikaisin. Mä en näe mitään. Se on tässä suurin ongelma. Hei! Noin. Okei, mä oon ihan niinku vahinkosa tehnyt paljon hyvää tässä kentässä. Räjäytetään koko paska sitten. Katsotaan mihin suuntaan se kaatuu randomisti. Siihen. Mielenkiintoinen fysiikka. Noin. Okei. Meli jää sitten yksi. Yksi vaan. Mutta tosta äskeisistä viisastuneena koitetaan ihan täysin mahdotonta temppua. En mä näe tonne. Okei. Ei noin. Vitsi, kun mä en näe. Mä tarvin jotain. Täytyy päästä lähemmäs tonne ylös. Jos tää vielä toimis sen verran, niin... Katsotaan. Oho, se taisi jäädä siihen. Noniin. Sillä toisella nostimella mä luulen, että onnistuisi peräti, mitä mä yritän. Kun. Mä vähän mietin, että jos toi valomainos näyttää suuremmalta kuin muut. Mutta jos sen paino olisi kuitenkin kohtuullinen. Niin kuin näin. Vittu, kun se pyörii. Mutta sitä pystyy käsillä oikeasti pyörittelemään. Eli toisin sanoen. Haetaan se toinen nosti ja otetaan se ilmaa. Mutta tietysti jos sen saisi käsivoimin tehtyä tämän tehtävän, niin sehän olisi aivan mahtavaa. Se olisi suorastaan legendaarista, mutta... Oho, meinas livetä. Mut mä en välttämättä eti mitään ihan legendaarista, vaan... Oho. Läheltä piti. Mulla on koko ajan tommosia. Koko ajan noita läheltä piti tilanteita kyllä niinku... No. Tassu talas. Ja onko tää tarpeeksi lähellä? Ei välttämättä. No, eli toi maksimi. Sit otetaan... Toi koukko on muuten vaarallinen, se rikkoo ton valomainoksen. Joo. Tää
Mut pitää päästä lähelle, ei voi mitään. Se on nyt noitten... Joo, nyt sieltä tuli liikaa paskaa niskaa, joo. Mut älä jumalauta sano, että me ollaan taas täällä. Vitsi, kun siinä on ne pyörivät komponentit. Entä jos käsivoimia? Mä vittisin hakea sitä nostinta uudelleen. Eik. Se on ton varassa, voi hitto. Ja, no niin. Ehkä käsivoimia tää on mahdollista tehdä. Noin, toi pois. Noin. Hei, eikö tää ole aika hyvä se asennus? Vitsi fysiikka. Uskalt, en. Nyt se on huonosti. Yes. Mitään nostureita kaivata. Loistavaa. Nyt tää voidaan vaan tuhota loppuun. Tosi jos mä kaadan tän paskan nyt tosta, niin tää menee ton kyltin päälle ihan varmasti. Missä vaiheessa mä quicksaivasin? Mut hei, mulla on idea. Vedetään tästä niin kuin kaapelit. Punaisella tonne päin, niiden pitäisi vetää sitä tonne. Oh fuck. Joo, ei mene. Tulipalo. Noniin. Nyt se quick save. Jaa. Noniin, sinne se kaatui. Sehän oli täydellistä. Mitä mä oikein hermoilen? Nyt meillä on nää yksi optional tossa, mistä tultiin tänne. Mut nyt tää on sellainen, että okei, se vois niinku tuhota vaan. Mutta mä oon tehnyt kaikki ilman hälytyksiä, joten mä haluaisin tänkin tuhota ilman hälytyksiä. Jos kerran näin pitkälle päästiin ilman hälyjä, niin... Koitetaan ihan perus kaatua tästä. Okei. Okay. Ilman hälytyksiä. Näis. 30 minuuttia meni siihen vai? Selvä. Tämä oli ihan hauska demolition-tehtävä. Siinä oli tommonen mukava twisti. En tosakaan siis niinku mitään
varsinaista haastetta ollut, kun käytännössä loputtomasti aikaa vaan säätää ja säätää, niin, mutta ihan hauska tehtävä. Eli joo, sitten meillä on toi pääjuonen nitroglyseriinitehtävä. Holorista. Säännönkaumimmassa nitroglyseriin. Quillet is regularly receiving large quantities of hash matter factory shipment yesterday. It'd be fabulous if you could pay them, we should bring back us, bla bla bla. Okei. Niin joo, tossa joo. Mainittiin robotit ja nitroglyseriini. Mä olin sillä, että ei kai vihemmät. Mut nitroglyseriinin pöllintä tuolta. Siellä on... Ja niillä oli viimeksi jo siellä holveissa niitä robotteja, niin kai niillä nyt on sitten niitä hiton robotteja siellä partioimassa. Koska... Oho. Mä en usko, että se pelkkä vaikeus tulee siitä, että sä siirrät nitroglyseriiniä ja yrität olla, no, paskomatta sitä. Et, kai siinä on jotain lisätvistiä. Mut joo, ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.